Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille täältä Galen vanhoilta huudeilta. Olemme Leväsellä. Ja minun muistaakseni, en nyt ihan 100% varma ole, mutta juurikin jossain näillä main aikoinaan oli semmoinen punertava lauta, koulu, puinen koulu, Leväsen koulu. Ja sitä kutsuttiin muistaakseni nimellä vielä navettakouluksi, jossa minä vietin ensimmäiset kouluvuoteni ala-asteelta. Tässä on nykyään joku tommonen, onko se Leväsen palvelukeskus. Ja minun mielestä tämä rakennus tuossa takana on peruja juurikin tästä navettakoulusta. Siellä joku mies katsoo. Antava katsoa. Siinä tuli tosissaan vietettyä ensimmäiset kouluvuodet. Ja kun mä oon ajanut tästä aika useastikin motaria pitkin, niin se näkyy minun mielestä se koulu. Se oli just tässä näin jossain. Laittakaahan kommenttia, jos siellä on meikäläisen kanavan katselijoissa Kuopiosta, Leväseltä porukkaa, että oliko se tässä näin se navettakoulu aikoinaan. Ei se tässäkään tällä puolella ollut, vaan kyllä se oli minun mielestä just tässä näin. Mutta en ole aivan varma. Mut joo, lähdetäänpäs katselemaan lisää vähän Galen vanhoja, todella vanhoja, yli 30 vuoden takaisia huudeja. Tai noin 30 vuotta sitten suurin piirtein. Tiedättekö, ihan kylmiä väreitä tulee. Tässä taloyhtiössä tuli silloin 30 vuotta sitten, vähän reipas sitten, vietettyä paljonkin aikaa. Nimittäin asuimme täällä. Tätä en muista, oliko tämä silloin, mutta ei jumalista, onko toi se sama leikkimökki edelleen tuolla? Sen verran näyttää huonossa hapeessa olevan, että se voisi kuulkaapas hyvinkin olla sama leikkimökki vieläkin, mikä oli minun aikaan täällä. Ja erään Teron kanssa, sukunimiä nyt en tietenkään tässä rupea sanomaan, mutta Tero. Nykyäänkin vielä pidämme yhteyttä. Teron kanssa sitten päätimme virtsata. Olikohan just kuulkaas tämä leikkimökki kyseessä. Leikkimökin nurkkiin sinne. Hyi, hyi, hyi. No, ikää oli sen verran vähän, että ei järki vielä laukannut oikein hyvin. Ja sitten täältä mulla on semmosia muistoja kanssa eräälle Pekalle. Hänenkin kanssaan pidämme yhteyttä nykyään vielä. Pekalle terveisiä myöskin. En muista mistä kohtaa. Se oli jostain. Tästäköhän se oli. Tämä kalliokohan se oli. Vai oliko se peräti jopa tuonne? Täältä. Mut anyway. Pekka lupas mulle, siihen aikaan oli markka-aika tietenkin, ei se näin korkeeta kyllä ollut. Vai oisko ollut? Pekka lupas mulle 5 markkaa, jos mä ajan kolmipyöräisellä semmosella lasten polkupyörällä alas. Ei se kyllä jumalisti voinut näin korkea olla. Jostain tästä se oli joka tapauksessa. Ajan alas, vitosen lupas mulle ja minähän totta kai päräytin sillä kolmipyöräisellä alas. Ja leukaluuhun tuli semmonen hiusmurtuma sitten. Jäi nimittäin sen satulan ja tangon väliin silleen. Mulla leukaluu murtu sit siitä. Enkä ole vieläkään saanut sitä 5 markkaa. Nyt olisi korkojen kanssa jo varmaan 5000 euroa. Kyllä se jostain tästä ehkä
todennäköisimmin oli se hurauttaminen alas kuin tuolta. En muistanut ihan tarkalleen. Mut ihan kylmiä väreitä tulee kyllä. Hui hitto. En oo käynyt tällä mitten. En muistakaan milloin mä viimeksi käynyt täällä. Mut silleen kyllä, tuttuja mestoja. Jotenkuten muistaa kumminkin. No niin, lähdetäänpäs jatkamaan. Ja matkahan jatkui tämmöiselle rannalle, jossa näkee, että suattaapa ruveta rytisemään jossain kohtoo iltoo. On sen verran synkkänä kyllä taivas tuolla, että voipi murahdella. Joo, vähän jäi lyhyeksi vanhojen huudien muistelut. Mun nimittäin täytyy lähteä jatkamaan matkaa. Ei passaa enempää täällä hurruutella. Jotenka minä toivottelen kuulkaas kaikille todellakin mukavaa perjantaita, viikonloppua. Käykään ottamassa meikäläisen Twitch-tili haltuun. Ja kaikki, keitä kiinnostaa Pimpelipompelipelit, sieltä löytyy twitch.tv galeslots. Sieltä löytyy erittäin hyviä offereita. Käykään ottamassa haltuun. Ovat vielä hyviä. Joo, mutta ei tässä tämän kummempia. Todellakin. Mukavaa perjantaita ja viikonloppua kaikille. Hei, ja laittakaa tosissaan, jos kanavani katsojissa on myöskin kuopiolaisia todennäköisesti, ja onkin, niin oliko se juurikin tämä Leväsen koulu, navettakoulu, siinä kohden kohti, missä minä nyt silloin kuvasin tämän videon alussa. Mun muistaakseni se oli kyllä siinä. Oli semmoinen punertava rakennus vielä. Vähän niin kuin navetta. Siitähän se navettakoulu sitten tulikin. Näin minä muistelen ainakin. No niin, näihin hieman synkähköihin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi!